Mä oon tehnyt ryhmäkanteen YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksien komiteaan ja se kanne on otettu käsittelyyn. Kerron siitä tilanteesta ihan lopuksi, mutta mitä tässä on kyse on, että siis meidän valitus koskee sitä, että ME/CFS-potilaiden sairauspäivärahahakemukset ja kuntoutustuki ja työkyvyttömyyseläkehakemukset, ne hylätään kategorisesti lainvastaisesti käyttämättä yksilökohtaista harkintaa, eli mikä on lain mukaan se, mitä pitäisi tehdä, vaan meitä kohdellaan ME/CFS-potilaina ja ME/CFS pidetään toiminnallisena häiriönä, joka ei ole sairaus. Ja siksi he pystyvät tällaista porsaanreikää käyttämään. Näissä hakemusten vastauksissa toistuu tällaiset, että ei ole objektiivisia sairauslöydöksiä ja että kyseessä ei ole sairaus. Niin olemme näistä sitten pääpointteina valittaneet sinne YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksien komiteaan. Keräsin siis yhteensä 9 ME-potilaalta jo tuossa vuonna 2023 loppuvuonna ja 2024 alkuvuonna vakuutusoikeudesta asti hylkääviä päätöksiä ja sitten lääkärilausuntojen kerran lähetettiin ne sinne YK:seen huhtikuussa 2024 ja helmikuussa 2025 sieltä tuli vastaus, että he ottavat tämän meidän kanteen käsittelyyn, olivat lähettäneet sitten Suomelle tämän meidän valituksen ja nyt 3 viikkoa sitten Suomen vastaus tuli takaisin. Ja nyt parhaillaan siis kirjoitamme vastinetta tähän Suomen vastaukseen. Tässä Suomen vastauksessa oli semmoisia asioita kuin, että viitaten erinäisiin teknisiin lakipykäliin tai puutteisiin meidän hakemuksessa, niin koko hakemus pitäisi hylätä. Ja eivät oikeastaan millään lailla myöntäneet tai millään lailla koskettaneet tätä aihetta, eivät vastanneet siihen millään lailla. Mutta laittavat siihen esimerkiksi mukaan liitteeksi tällaisen myönteisen päätöksen, jossa sitten eläkevakuutuslaitos oli valittanut vakuutusoikeuteen myönteisestä työeläkeasioiden muutoksenhakulautakunnan myönteisestä päätöksestä. Ja näissä perusteluissa, tämän eläkelaitoksen perusteluissa oli ihan selvästi, että toiminnallisilla häiriöillä ei yleensä ole näitä eläkkeitä myönnetty. Ja myös tämmöinen fiskaalinen intressi, että mitäs jos näitä nyt aletaan myöntämään, niin sitten joudutaan kaikille myöntämään myöhemmin, että pelkäsivät sitä, että tämä yleinen linja tulee muuttumaan. No, me tietenkin aiotaan vastata näihin ja käyttää tätä kaikkea siinä meidän vastineessa ja aion tiedottaa tästä prosessista heti, kun siitä jotain tiedotettavaa on. Tämä koko prosessi saattaa kestää vuosia, että sinänsä ei kannata ruveta pidättämään hengitystä, että kaikenlaista tässä voi vielä tapahtua, mutta toivotaan, että YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksien komitea käsittelee tämän kunnolla huolella ja sieltä tulee sitten langettava päätös Suomelle.